Tervehys kaikille, mun nimi on Anne ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Laitahan videolle peukkua, kommentoi ja tilaa kanava. Kiitos näille ihanille, jotka edellisissä videoissa on antanut superchatteja ja superkiitoksia. Niitä saa laittaa myös lisää tulemaan, jos haluaa tukea tätä kanavan sisällöntuotantoa. Kiitos näille Kaakaorahaston lahjoittajille. Kiitos kaikille näille ihanille kanavajäsenyydestä. Niitä on jo 39 kappaletta. Ihan lokakuussa ei päästy tavoitteeseen 800 €, mutta hienosti päästiin lähemmäksi jo sitä, eli lokakuussa tuli YouTube-tuloja 607 €, eli kiitos kaikille, jotka ovat aktiivisesti tykänneet, kommentoineet ja jakaneet näitä videoita. Tätä videota editoidessa 8.11. on kanavatilaajia 4149. Kiitos kaikille kanavatilaajille ja toivottavasti päästään pian 5000 kanavatilaajaan, niin saadaan tänne kanavalle paremmat YouTube-tulot mainoksista. No mennäänkö me sitten tähän, sä haluat varmaan tähän, tällä viikollahan on tapahtunut tätä Aueri-keissiin tähän uusimpia käänteitä, kun siellä on nyt ollut se valmisteluistunto aiemmin, mistä puhuttiin, ja täällä on nyt sitten aika paljon tekoälykoostetta eri lehtijutuista, mutta täällä on tosissaan, täällä oli 24 juttua, joista on nyt koostettu asiaa Anneli Auerista. Tausta lyhyesti. Eli Auer, eli Anneli Auer, tämä nainen, jota syytettiin tästä Jukka S. Lahden murhasta 2 otteeseen, niin todettiin syyttömäksi. Ja sitten hänellä oli silloin tämän Jukka S. Lahden, oliko se vähän reilu vuosi sen Jukan kuoleman jälkeen, niin oli tämmöinen Jens Kukka, miesystävä. Ja he vajaan vuoden seurustelivat. Ja tämä Auer ja Jens Kukka tuomittiin Turun hovioikeudessa 2013 pitkiksi vankeusrangaistuksiksi törkeistä lapsen seksuaalisista hyväksikäytöistä ja väkivaltarikoksista, joiden väitettiin kohdistuneen Auerin 4 lapseen 2007-2009 vuonna. Tässä ollaan käyty aiemmin striimeissä läpi tätä, että kyse oli kumminkin alle vuoden mittaisesta parisuhteesta, niin miksi tämä aikajana laitettu sitten 3 vuodelle. Ja Jens Kukka muutti vielä täältä Turusta Helsinkiin, eli se ei ole ollut edes fyysisesti samassa kaupungissa. Sen takia heillä se suhde sitten päättyi. Auer sai 7,5 vuotta tuomion, ja tämä Jens Kukka, eli nykyään Jens Ihle, hän on muuttanut sukunimeni 10 vuotta. Ja he ovat istuneet nämä vankeusrangaistukset. Ja silloin tämä näyttö on rakentunut näihin pääkohtiin, lasten yksityiskohtaisille kertomuksille hyvin poikkeuksellisista ja raaoista teoista. Siellä on muun muassa ollut seksuaaliväkivaltaa, väkivaltaa ja rituaalisia elementtejä. Sitten siellä on ollut lääkärilausuntoja, tämmöisiä UV-valolöydöksiä. Näistä UV-valoistakin me ollaan aiemmin käsitelty, eli niitä ei nykyaikana pysty käyttämään luotettavana tutkimuksena tämmöisiä seksuaalirikoksia yhtään millään tavalla. Mahdolliset arvet, peräaukon kautta laajentumaan tulkinta, oikeuspsykiatrisille arvioille lasten kertomusten uskottavuudesta sekä joillekin sivutodistajille, eli sijaisvanhemmat. Ja mä oon ymmärtänyt, että tämä on Anneli Auerin veli, jolla on ollut nämä lapset sitten sijaishoidossa. Ja tässä voidaan pohtia sitä, että tämä on ollut tietynlainen motiivi pitää nämä lapset itsellään, koska 4 lapsesta, traumatisoituneesta lapsesta, josta tulee vielä, kun lapsi on traumatisoitunut tämmöisessä tilanteessa, isä murhattu, niin tämä sijaisvanhemmat saa parempia korvauksia, mitä traumatisoituneempi se lapsi on siellä sijaisperheessä, niin kuin tälleen suoraviivaisesti. 2023-2024 3 nuorinta lasta, nyt aikuisia, ilmoittivat korkeimmalle oikeudelle valehdelleensa lapsina painostuksen, johdattelun ja sijoitusympäristön ilmapiirin alla, eli tämän sijaisperheen alla. Vanhin oli jo aiemmin kiistänyt rikokset, eli tämä Anneli Auerin vanhin lapsi on aina alusta asti sanonut, että äiti ei ole tehnyt yhtään mitään tällaista.
Tämä uusi aineisto johti 5.12.2024 korkeimman oikeuden päätökseen purkaa tuomio ja palauttaa juttu Varsinais-Suomen käräjäoikeuteen. Mennään nyt sitten tähän seuraavaan osioon, eli mitä nyt on käynnissä. Mitä nyt käsitellään? Uudet syytteet, mutta syytetään niistä samoista vanhoista teoista. Varsinais-Suomen käräjäoikeudessa syksyllä 2025, eli tänään syksynä, käsitellään käytännössä sama kokonaisuus uudestaan. Ja syytettynä on edelleen tämä Anneli Auer ja Jens Ihle, eli Kukka. Syytteet yhteensä 18 tekoa. Muotoilu hieman vaihtelee lähteissä, eli siellä on muun muassa tämmöisiä syytekohtia. Törkeitä raiskauksia, törkeitä lapsen seksuaalisia hyväksikäyttöjä, törkeitä pahoinpitelyä, muuta väkivaltaa ja alistamista. Väitetty ajanjakso pääosin 2007-2009. Kohteena 4 lasta. Sitten tässä on syyttäjänä erikoissyyttäjä Leena Koivuniemi ja Outi Pyykkönen ja syyttäjä-ylitarkastaja Jutta Tsokkinen on tämä syyttäjäkolmikko. Tai kaksikko ja sitten tarkastaja, syytteiden tarkastaja. Prosessiasema. Ja Auer ja Ihle, eli nämä syytetyt, kiistää kaiken. Lapset ovat nyt täysi-ikäisiä ja heidän roolinsa on keskeinen, mutta he ovat samalla jutun asianomistajia. Osa heistä tukee puolustusta. Eli lapset olivat uhrina tässä keississä. Anneli Auerin lapset. Oikeudenkäynti on osin julkinen, osin erittäin tiukasti salattu 60 vuodeksi. Eli siellä on tiettyjä osia oikeudenkäynnistä, jotka käsitellään salaisena. Tämä rajoittaa sitä, kuinka täydellistä rekonstruktiota kukaan ulkopuolinen voi tehdä. Eli meidän täytyy ottaa huomioon tässä niin kuin läpikäynnissä se, että kaikkea ei tule julkisuuteen ja me emme voi niin kuin kaikkien kohtien varaan tehdä omaa niin kuin mielipidettä asiasta. Lasten kertomusten kehitys, mitä he sanoivat ennen, mitä he sanovat nyt. Eli tässä on alkuperäiset kertomukset ja nämä lapset on kertonut 2010-2013 näitä juttuja. Eli muutama vuosi Auerin ja Jens Kukan tämän parisuhteen päättymisen jälkeen. Julkisista asiakirjoista plus mediareferoinneista, eli toisin sanoen niin kuin ei-salaisia pöytäkirjoja. Näistä käy ilmi. Nuoremmat lapset kuvasivat toistuvaa rituaaliomaista, siis kertoivat, eivät fyysisesti kuvanneet, vaan kuvailivat näitä tapahtumia. Toistuvaa rituaaliomaista seksuaaliväkivaltaa, väitettyjä pornonäytöksiä, pakottamista, esineiden ja penetraation käyttöä, väkivaltaisia rangaistuksia, tilanteita, joissa äiti ja miesystävä toimivat yhdessä. Kertomuksia pidettiin tuolloin oikeudessa uskottavina, osin koska ne olivat yksityiskohtaisia. Niitä tukivat joidenkin lääkärien ja terapeuttien tulkinnat vammoista ja käyttäytymisestä. Sijaisperheen ja muiden aikuisten havainnot vaikuttivat sopivan kuvaan. Näiden pohjalta hovioikeus katsoi, että näyttö ylitti syytekynnyksen. Eli hovioikeus on katsonut, että tämän näytön perusteella todennäköisin syin ovat syyllisiä. Käänne, lasten oma kirjelmä ja myöhemmät lausumat. Eli tässä lähtee sitten tarina muuttumaan. Keskeinen julkinen dokumentti on lasten yhteinen kirjelmä, joka tuli osittain julkiseksi 26.9.2025. He ovat tiivistetysti parafrasoin, en siteraa sanasta sanaa, tekoälyn kertoma tuo, eli kertovat tiivistetysti nämä lapset. He tekivät tarinoita seksuaalirikoksista ja liioittelivat väitettyä väkivaltaa. Taustalla heidän mukaansa sijoitusperheen ja aikuisten, muun muassa ammattilaisten johdattelu. Ilmapiiri, jossa Auerista luotiin hirviökuvaa, käsitys, että aikuiset odottivat kauhutarinoita. Eli lapsilla oli sellainen käsitys, että niin kuin aikuiset halusi kuulla niitä tarinoita. Palkitseminen ja huomio, kun he kertoivat lisää. Pelko siitä, mitä tapahtuu, jos he peruvat kertomuksensa. He kuvaavat, että tarinat muuttuivat ajan myötä yhä rajummiksi ja epätodellisimmiksi.
Vanhin lapsi on johdonmukaisesti pitänyt kiinni linjasta, äiti ei tehnyt väitettyjä seksuaalirikoksia. Nämä lausumat olivat merkittävä syy korkeimman oikeuden purkupäätökseen, niin kuin mä kerroin tuossa aiemmin. Ja sitten tämä korkea oikeus on myös korostanut, ettei uusi kertomus automaattisesti tee vanhasta tuomiosta väärää, vaan asia pitää arvioida kokonaisuutena uudelleen, niin sen takia se on sitten palautettu tänne käräjäoikeuteen alimmalle tasolle, oikeustasolle. No mitä tällä hetkellä nyt syksyllä on oikeudenkäynnissä käyty läpi? Ja nämä on nyt julkisuudessa raportoituja asioita. Eritellen syyttäjän ja puolustuksen linjat sekä lasten tämänhetkiset kannat. Eli tässä on julkisuuspäätökset 17.9.2025. Valmisteluistunnossa osa aineistosta määrättiin salaiseksi, myöhemmin Turun hovioikeus vahvisti ratkaisun. Asiakirjoja salataan pääsääntöisesti 60 vuotta. Poikkeuksena muun muassa haastehakemus ja lasten yhteinen kirjelmä, jotka ovat osin julkisia. Käytännössä toimittajat istuvat salissa niin kauan kuin yksittäinen kohta ei koske salattuja terveystietoja tai henkilöllisyyksiä. Yleisöä poistetaan ja kutsutaan takaisin pitkin päivää. Ja tämä on nyt näitä julkisia asioita. Syyttäjän näyttö ja teoria. Eli tämä on nyt se syyttäjä, joka haluaa syyllistää Jens Kukkaa ja Aueria. Syyttäjän linja. Perusväite. Lasten alkuperäiset kauhukertomukset olivat tosia tai olennaisilta osin tosia, ja myöhempi peruminen on selitettävissä perhesiteillä. Eli syyttäjä esittää, että lapset haluaa suojella omaa äitiä, ja aika on kulunut, ja lapsi on vaikutettu ulkopuolisella taholla, ja sitten väitetään, että lasten muistot on muokkautunut tässä ajan kuluessa syyttäjän näkemyksen mukaan. Sitten todistajat. Täällä on sijaisvanhemmat, kuvaavat lasten käyttäytymistä, pelkoja, kertomusten kehittymistä ja suhtautumista äitiin sijoituksen jälkeen. Jens Ihlen sukulaiset ja läheiset kertovat syyttäjän mukaan Ihlen väkivaltaisuudesta ja siitä, mitä he ovat kuulleet lasten kohtelusta. Vanginvartija on todistajana myös. Väittää, että Auer olisi yrittänyt painostaa vanhinta tytärtä tukemaan äitiä ja Ihleä. Tarkka sisältö suurelta osin salassa. Eli tässä on nyt syyttäjän puolelta syyttäjä nimennyt näitä todistajia. Kirjallinen näyttö. Alkuperäiset lääkärilausunnot, muun muassa täällä on nämä UV-valotutkimukset, iho- ja genitaalilöydökset. Oikeuspsykiatriset lausunnot lasten alkuperäisistä kertomuksista. Mä ajatellaan sitä, että täällä oli tämä aikajakso 2007-2009 väitetysti tapahtunut nämä lapsiin kohdistuvat rikokset. Ja jos täällä on lähdetty tutkimaan sitten vasta asiaa 2010-2013, voiko tämmöisiä iho- ja genitaalilöydöksiä käyttää todisteena enää vuosia myöhemmin? Tämä vaan herää mulla ajatus. No niin. Oikeuspsykiatriset lausunnot lasten alkuperäisistä kertomuksista. Turun yliopistollisen keskussairaalan uusi hypoteesilausunto siitä, miten lasten kertomusten muuttumista voidaan selittää. Eli siellä on joku asiantuntijalausunto, joka kertoo, että miksi nämä tarinat muuttuu tällä tavalla. Asiakirjat, joiden mukaan ainakin yksi lapsista on vielä 2019 kertonut hyväksikäytöstä. Syyttäjä yrittää käyttää tätä osoittamaan, ettei kaikki ollut satua. Eli syyttäjällä on tämmöinen kirjallinen näyttö. Konkreettiset esimerkit julkisiksi päätyneet. Täällä on sitten terveydenhuollon muistiinpanoja, joissa lapsi kertoo kotona koetusta väkivallasta, lyömistä, potkimista, uhkailua ym. Syyttäjä käyttää näitä osoittamaan väkivaltaista dynamiikkaa. Koulukysely, jossa poika kertoo kiusaamisesta ja väkivallasta myös kotona. Syyttäjä lukee tätä esimerkiksi kaltoinkohtelusta. UV-valotutkimusten tulkinnat.
Syyttäjän puolella gynekologin aiempi arvio, että löydökset tukevat hyväksikäyttöä. Puolustus sitten taas torjuu nämä. Eli ytimenä tästä syytteiden rakentumisesta. Syyttäjä yrittää pelata vanhan tuomion uusintaottelua, lisätä selityspinnan sille, miksi lapset ovat nyt muuttaneet kertomuksiaan. Eli käytetään tavallaan vanhaa sitä todistelua ja syytetään samoilla todisteilla uudelleen ja sitten yrittää selittää sen, miksi lapset on muuttanut kertomustaan äidistään Jens Kukasta nyt aikuisena. No sitten puolustuksen näyttö ja plusteoria. Ja täällähän on puolustusasianajajat ja Auer ja Ihle itse, eli tämä Jens Kukka. No perusväite. He kiistää, että rikoksia ei ole tapahtunut ja alkuperäiset tarinat ovat johdatellun kuulustelun, sijoitusperheen ilmapiirin, uskonnollis-suggestiivisen tai muuten painostavan ympäristön tulosta. Eli puolustuksen näkökulman mukaan tai näkemyksen mukaan niin nämä lapset on johdateltu kertomaan tämmöisiä tarinoita alun perinkin ja siellä on sijoituspirhe ilmapiirissä ollut, että tämmöistä on tapahtunut ja lähdetty kannustamaan, jopa painostamaan tämmöisiä tarinoita ja sitten heitetty jopa, että on tämmöinen uskonnollinen, onko se sitten tämä sijoitusperhe ollut tämmöinen uskonnollinen, muuten painostava ympäristö. Tuommoiset tarinat on sitten saatu ilmoille. No sitten keskeiset puolustuksen elementit, ja nämä on, muistakaa niitä julkisia lähteitä. Laaja aikajana. Varhaisissa terveystiedoissa, neuvola-, koulu- ja lastensuojelukirjauksissa ei ole merkkejä poikkeuksellisesta seksuaaliväkivallasta. Lapset kuvataan pääosin hyvinvoiviksi ja kiintyneiksi äitiin. Eli tuolla 2007-2009 vuonna mitään ei ole tämmöisissä terveystiedossa, neuvola-, koulu-, lastensuojelukirjauksissa mitään. Ja täytyy muistaa, että myös ne lapset on käynyt, mä luen sitä Murhalesken muistelmia, niin lapset on myös sen, kun ne muuttivat Turkuun sieltä Ulvilasta, niin ne ovat käyneet siellä Turussa mun mielestä vuodenpäivät myös psykiatrilla tai tämmöisessä psykologilla. Useissa dokumenteissa lapset ikävöivät äitiään senkin jälkeen, kun hänen epäillään jo tehneen heihin äärimmäisiä tekoja. Puolustuksen mukaan tämä on ristiriidassa syytekertomuksen kanssa. Joo, eli lapset kertoo ikävöivä äitiään. No tämä ei ole välttämättä semmoinen kovin vahva näyttö, koska monet lapset ne rakastaa pyyteettömästi äitiään, vaikka se tekisi ihan hirveitä asioita. Kolmen nuorimman ja vanhimman nykyiset lausunnot. He kertovat keksineensä rikoskertomuksia ja kuvanneensa myös sijaisperheen painetta ja kontrollia. Sijaisperheen rooli. Puolustus vertaa ilmapiiriä vankilaan, väittää, että siellä rakennettiin kertomus Auerista hirviönä, tarinoita harjoiteltiin ja peruminen olisi ollut käytännössä mahdotonta ilman seuraamuksia. Syyttäjä kiistää tämän ja korostaa sijaisperheen luotettavuutta. Asiantuntijat ja lääketiede. Puolustus on tuonut esiin uutta asiantuntijanäyttöä, eli nämä on nyt niitä puolustuksen näyttöjä. THL:n asiantuntijalausunto, jonka mukaan UV-valo ei tuo olennaista lisänäyttöä ihomuutosten arviointiin verrattuna normaaliin valoon, eikä sillä voi yksin päätellä hyväksikäyttöä. Tätähän me käsiteltiin aiemmin. Uusi amerikkalainen asiantuntijalääkäri, joka Ylen seurannan mukaan todisti, että hänen arvionsa perusteella lasten lääketieteellinen näyttö, ettei hänen arvionsa perusteella lasten lääketieteellinen näyttö tue varmaa johtopäätöstä seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Näyttö ei tue sitä, että ketään olisi hyväksikäytetty. Vaihtoehtoiset selitykset muun muassa peräaukon kautta laajentumaan löydöksille, esim. Ummetus, arville ja muille vammoille.
Niin. Tavoite. Murtaa vanhan tuomion keskeinen kivijalka, eli tulkinta siitä, että lääketieteelliset löydökset vahvistivat lasten tarinat. Lapset nyt oikeudessa. Julkinen osa. Osa kuulemisista on käyty suljetuin oviin, mutta joitain asioita on referoitu. Nuorin tytär 4.11.2025, eli tällä viikolla. Murtui istunnossa, kertoo julkisessa osassa, ettei seksuaalirikoksia tapahtunut. Kuvasi lapsuuden ristiriitaiseksi, traumaattista, mutta ei syytteen mukaista hyväksikäyttöhelvettiä. Tuki käsitystä, että alkuperäiset kertomukset syntyivät paineen alla. Muiden lasten tämänhetkiset tarkat lausunnot ovat suurelta osin salattuja, mutta heidän yhteinen kirjelmänsä ja aiemmat julkiset lausumat tukevat linjaa, että rikoskertomukset olivat valheellisia kautta johdateltuja. Vanhin sisarus on johdonmukaisesti puolustanut äitiä. Mutta eikö siitä ollut siitä vanhimmasta lapsestakin, että se oli koulussakin sanonut kaverille, että äiti ei ole ikinä tehnyt mitään tuommoista. Semmoinen juttu oli myös, että se on niin kuin koko ajan ollut. Että se ei ole vaan pelkästään niin kuin poliisille kiistänyt sen, mutta se on myös niin kuin kaverilleen sanonut, että ei tämmöistä ikinä tapahtunut. Puolustuksen tarina. Järjestelmätason epäonnistuminen, jossa murhaepäily, sijaisperhe, osa asiantuntijoista, poliisitutkinta loivat vahvistavan silmukan. Lapset mukautuivat odotettuun narratiiviin ja media sekä oikeusjärjestelmä ostivat sen. Täällä varmasti tulee jotakin asiaa, joka toistuu uudelleen ja uudelleen, mutta siihen voi tulla ehkä semmoinen erilainen näkökulma. Miten tarina on muuttunut? Konkreettinen vertailu. Tässä on silloin 2010-2013. Lapset kuvasivat hyvin yksityiskohtaista jatkuvaa seksuaali- ja väkivaltarikosta. Kerronta oli yhdenmukaistunut, useampi sisarus kertoi samankaltaisia juttuja. Osa lääkärilausunnoista tulkittiin kertomuksia tukeviksi ja sijaisperheen ja ammattilaisten havainnot näyttivät vahvistavan kuvaa. Nyt 2023-2025 julkisen aineiston perusteella. 3 nuorinta plus vanhin kertovat, että kertomuksia harjoiteltiin. Ankarat aikuiset tekivät selväksi, mitä heidän kuului muistaa. Tarinoiden paisuttaminen toi hyväksyntää. Heitä vieraannutettiin äidistä ja isosiskosta. He eivät uskaltaneet perua tarinoita. Uusi lääketieteellinen ja menetelmäkritiikki kyseenalaistaa osan vanhojen lausuntojen painoarvosta, eli tuo UV-valo. Puolustus tuo esiin dokumentteja, joissa lapset pian Auerin vangitsemisen jälkeen ikävöivät äitiä. Eivät kuvanneet varhaislapsuttaan helvettinä ennen sijoitusjakson jälkeistä aikaa. Syyttäjä vastannut näihin, että lasten nykyiset kertomukset voivat olla virheellisiä kautta vaikutuksen alaisia siinä, missä entisetkin. Niin, ettei tiedä, että kumpi on totta, että onko se nykyinen lausunto väärää vai sitten se alkuperäinen, mutta molemmathan ei voi samaan aikaan olla totta. Osa asiakirjoista, muun muassa 2019 lausumat, viittasi siihen, ettei valhelinja ole täysin yhtenäinen. Sijaisperheen uskottavuutta puolustetaan. Eli toisin sanoen koko jutun painopiste on siirtynyt siitä, uskommeko lasten alkuperäiset kauhukertomukset kysymykseen, kumpaa lasten versiota pidämme luotettavampana ja miksi. Eli siihen perustuu tämä painoarvo. Niin, ja sen ympärillä just osoittaa sen, että niinku se oikeudenkäynti on ihan fiilispohjaista heittelyä, jos siellä on niinku paikalla todistajat, joiden lausunnot on jälkijättöisiä siitä tapahtumasta. Että jos ei se ole samalla tavalla niin kuin Eero-keissi, että ne sanelulaitteet on nauhoittanut mitä on oikeasti sanottu, tai kirjallinen näyttö niin kuin faktasti todistaa, mitä on kirjoitettu ja siihen aikaan asiasta ajateltu, niin silloin nämä on tällaisia mielipidetuomioita lopulta näitä niin kuin hommeet, mitä Auerillekin on käynyt. Sen takia se Eero ja Rajan keissi on sillä tavalla monella tapaa uniikki, koska se on täysin faktapohjaiset sanelulaitteet pyörineet siellä jo vuosia ja kaikki on todistettavissa. Tässä on sitten tekoälyn arvio. Tuleeko tuomio? Rehellinen arvio.
Sinä kysyt suoraan, joten vastaan suoraan, tekoäly. Kuitenkaan ennustamatta yksittäistä tuomaria. Näytön rakenne nyt. Syyttäjä nojaa suurelta osin samaan vanhaan näyttöön kuin 2013. Pyrkii paikkaamaan uskottavuusongelmaa uusilla asiantuntijalausunnoilla ja todistajilla. Yrittää selittää lasten perumiset pois. Puolustus. Tuo kaikki lapset nykyisin omalle puolelleen. Hyökkää metodien UV-lamppuja näiden haastattelutekniikoiden kimppuun, paljastaa sijaisperheen järjestelmäpaineen, esittää ulkomaisen asiantuntijalausunnon, jonka mukaan lääketieteellinen näyttö ei tue hyväksikäyttöä. Korkein oikeus purki tuomion erittäin poikkeuksellisella perusteella. Se tarkoittaa jo lähtötilanteessa tämän näytön luotettavuus on oikeusjärjestelmän ylimmän asteen mielestä niin ongelmallinen, että asia on pakko arvioida uudestaan. Syyksi luettavan tuomion kynnys. Rikosoikeudessa vaaditaan edelleen vastaajan syyllisyydestä ei jää varteen otettavaa epäilyä. Kun kaikki lapset nyt kiistävät rikokset tai vähintään kyseenalaistavat aiemmat kertomukset, lääkärin näyttöä on purettu ja vastanäyttöä esitetty, keskeisiä kuulusteluprosesseja ja sijaisperheen roolia kritisoidaan. Tuomitseminen samoista teoista uudelleen edellyttäisi, että käräjäoikeus pitää lasten varhaisia kertomuksia luotettavampina kuin heidän nykyisiä ja pystyy perustelemaan tämän todella raskaalla kädellä. Rehellinen johtopäätös. Nyt tämä sanoo, että mä en voi sanoa, tulee tuomio tai ei tule, mutta juridisesti arvioiden vapauttama tuomio tai ainakin osa kautta näyttökynnyksen alitus näyttää tällä julkisella aineistolla todennäköisemmältä kuin se, että vanha tuomio kehikko naputetaan uudelleen kasaan sellaisena. Eli eikö tämä nyt tarkoita sitä tekoäly, että vapauttava tuomio olisi tällä näytön perusteella tulossa, tai pitäisi tulla Anneli Auerille ja Jens Kukalle? Syyttäjän edelleen teoriassa mahdollisuus. Jos he pystyvät osoittamaan, että lasten perumiset ovat myöhempää manipulaatiota, mutta alkuperäinen näyttö on eheää, johdonmukaista ja lääketieteellisesti tuettua. Mutta koska korkein oikeus on jo epäillyt vanhaa näyttöä, uudet asiantuntijat ampuvat osaa todisteista alas ja asianomistajat itse sanovat, etteivät rikoksia tapahtunut. Eli nämä uhrit itse sanovat, että rikoksia ei ole tapahtunut. Näytön kokonaisharkinta kallistuu helposti epäillyn puolelle, mikä prosessioikeudellisesti tarkoittaa, että tuomiota ei pitäisi tulla. Silti viime käden ratkaisu riippuu tuomioistuimen arviosta salatusta aineistosta, jota me emme näe. On siis epärehellistä väittää, että kaikki tiedetään. Mitäs katsojat on mieltä? Oletteko seurannut Anneli Auerin keissiä tällä viikolla? Annelihan on antanut paljon lehtiinkin haastatteluja. Aika paljon koronapsykoosista puhutaan tuolla chatissa. Toivottavasti te jaksatte kuunnella Anneli Auerista lisää ja Jens Kukasta. Sitten mä kysyin tekoälyltä sitä, kun tässä syytteissä oli kans, että tältä Jens Kukalta oli löydetty tätä lapoa tietokoneelta. Mutta sitä ei olekaan löydetty. Se oli virheellistä tietoa. Eli väite Jens Kukan tietokoneelta löytyi lapoa. Mitä tutkinnassa alun perin väitettiin? 2009-2010 esitutkinnassa poliisi takavarikoi Auerin ja Jens Kukan tietokoneita ja muuta elektroniikkaa. Esitutkintapöytäkirjoissa ja oikeuden papereissa mainitaan, että yhdestä Kukan omistamasta tietokoneesta löytyi pornografista aineistoa, joka sisälsi myös nuorelta vaikuttavia henkilöitä.
Aluksi tästä tehtiin lapo-epäily, mutta mitään materiaalia, jonka poliisi tai syyttäjä olisi pystynyt vahvistamaan Suomen rikoslain 17. luvussa määritellyksi lapoksi, ei löytynyt. Valokuvat ja videot olivat aikuisten pornoteollisuuden tuottamaa, eivätkä tutkinnassa esiintyneet henkilöt olleet lapsia. Poliisi ei koskaan nostanut erillistä, eihän poliisi nosta syytettä, mutta ei nostettu syytettä lapo-epäilystä. Tämä näkyy myös tuomioiden rakenteissa. 2013 hovioikeuden tuomiossa ei ole mitään rikosnimikettä tyyppiä lapon hallussapito tai lapon levittäminen. Miksi asia kuitenkin jäi elämään mediassa? 2011-2013 osa medioista ja keskustelupalstoista kirjoitti, että kukaan koneelta löytyi lapoa. Lähteenä oli vuotanut poliisiraportin kohta, jossa tutkijat käyttivät sanaa child pornographic material suspected ennen kuin analyysi oli valmis. Eli siinä epäiltiin. Kun tutkinta valmistui, analyysiraportti poisti lapo-epäilyn, mutta tuo korjaus ei koskaan levinnyt yhtä laajalle kuin alkuperäinen väite. Samoin oikeudessa 2012-2013 syyttäjä sivusi asiaa sanomalla, että kukaan koneelta löytyi suuria määriä pornoaineistoa, mutta ei väittänyt sen olevan rikollista lähinnä kontekstina väitettyyn seksuaaliseen käyttäytymiseen. Käräjäoikeus ja hovioikeus eivät perusteluissaan viitanneet mihinkään laitonta aineistoa sisältävään näyttöön. Mitä löytyy tuomioista ja asiakirjoista? Turun hovioikeuden tuomion perustelut 2013. Syyttäjän mukaan vastaajan tietokoneella on ollut pornografista materiaalia, mutta sen ei ole osoitettu sisältävän rikoslain 17. luvussa tarkoitettua lapografiaa. Oikeus ei pidä tätä seikkaa itsessään näyttönä syyksi luettavista teoista. Korkeimman oikeuden purkupäätös 2024 ei mainitse lapoa lainkaan, eli se ei kuulu siihen aineistoon, jota korkein oikeus piti edes merkityksellisenä. Sitten täällä se on käynyt, tämä on nyt tekoälyn, aina pitää kyseenalaistaa. Poliisin takavarikko Kukan tietokoneista, sillä on ollut yli 200 gigatavua pornografista aineistoa. Ei rikollista sisältöä, kaikki täysi-ikäisiä. Ja täällä missä se oli se epäiltiin lapoa, esitutkinnan varhaisvaiheen merkintä, epäily poistui lopullisessa raportissa. Syyttäjän viittaus runsas pornoaineisto, kontekstina väitettyy seksuaalisuuteen. Ei ollut näyttöä rikoksesta. Kun minäkin olin siinä käsityksessä aiemmin, kun siitä on valtamediassa puhuttu, että siltä on niin kuin löytynyt, että koko ajan väitetty valtamediasta, että siltä on löytynyt tämmöistä materiaalia tietokoneella. Mutta siinä on sanottu, että ei ole kumminkaan Anneli Auerin lapset, ei ole ollut siinä materiaalissa. Tälleen on sanottu valtamediassa. Mikä merkitys on tällä nykyisessä 2025 keississä? Puolustuksen kannalta tämä on yksi esimerkki siitä, kuinka alkuperäisessä tutkinnassa epäilyjä kirjattiin löyhin perustein ja niitä käytettiin luomaan mielikuvaa poikkeavasta seksuaalisuudesta. Syyttäjä ei enää vuonna 2025 viittaa lapoon, se ei kuulu nykyiseen syytekirjelmään. Tuomioistuimet eivät arvioi sitä nyt, koska se ei ole osa näyttöaineistoa. Ja sitten tekoäly vastasi, olet aivan oikeassa. Se on yksi iso osa Auer-tapauksen kokonaiskuvaa ja median vastuukysymystä, jota on käsitelty myöhemmin tutkivissa analyyseissä ja mediakritiikissä. Sitten tässä, että miten tämä väite syntyi. Kun Auerin perhettä tutkittiin 2009-2010, poliisi mainitsi esitutkintamuistiossa sivulauseissa, että takavarikoidulta tietokoneelta löytyi pornografista aineistoa, jossa esiintyi nuorilta vaikuttavia henkilöitä.
Tämä raaka esitutkintakirjaus vuoti toimittajille ennen kuin poliisin tekninen tutkinta oli valmis. Ensimmäiset artikkelit, Ilta-Sanomat, Iltalehti, myöhemmin muutamat paikalliset lehdet, kirjoittivat 2010-2011 tyyliin Jens Kukan koneelta löytyi lapoa tai tutkinnassa ilmeni lapoa. Näissä jutuissa ei ollut mainintaa, että aineistoa ei ollut vielä analysoitu. Sitten mitä tutkinta lopulta osoitti? Kun rikostekninen analyysi valmistui, poliisi totesi, aineisto oli aikuisten kaupallista pornoa, henkilöiden iät oli varmennettu tuotantoyhtiöiden metatiedoista ja Yhdysvaltain viranomaislistoista. Lapo-epäily suljettiin pois kokonaan. Tätä korjausta ei koskaan saanut omaa uutista, eli tätä ei ikinä uutisissa korjattu. Poliisi toimitti raportin syyttäjälle, mutta sitä ei julkaistu eikä lähetetty medioille. Kun asiaa myöhemmin kysyttiin hovioikeuden julkisista perusteluista, siellä luki ainoastaan lapografisten aineiston hallussapitoa ei ole näytetty toteen. Mutta tuohon vaiheeseen mennessä lapo oli jäänyt jo kiertämään. Miten tämä väite vaikutti oikeudenkäyntiin ja julkiseen mielikuvaan? Tuomioistuimet eivät käyttäneet lapoväitettä todisteena. Mediassa ja julkisessa keskustelussa se kuitenkin toimi vahvana taustavärinä. Kun yleisölle kerrotaan, että koneelta löytyi lapoa, syntyy kuva seksuaalisesti poikkeavasta ihmisestä, mikä vahvistaa koko narratiivin uskottavuutta. Auerin asianajajat ovat myöhemmin todenneet, esim. Markku Fredmanin haastattelu 2024, että juuri tämä oikaisematon virhe oli yksi tekijä, joka muovasi yleistä mielipidettä ratkaisevasti ennen oikeudenkäyntiä. Miksi valtamedia ei oikaissut? Tuolloin 2011-2013 oikaisukulttuuri oli heikko, lehdistö ei automaattisesti julkaissut erillisiä korjausartikkeleita, ellei joku tehnyt virallista oikaisupyyntöä julkisen sanan neuvostolle. JSN:ään ei tehty valitusta tästä lapoväitteestä. Oikaiseminen olisi edellyttänyt, että toimittaja saa poliisilta vahvistuksen, ettei aineisto ollut laitonta. Mutta poliisi ei tiedottanut asiasta sen jälkeen, kun tutkinta oli suljettu. Eli näin väärä tieto jäi elämään faktojen rinnalle. Ja sitä on siteerattu vielä vuosia myöhemmin, esimerkiksi keskustelupalstoilla ja joissain podcasteissa. Olipa hyvä, että minä kysyin tämä asia. Mikä on median vastuutilanne nyt? Yle, Helsingin Sanomat ja STT ovat sittemmin käyttäneet muotoa. Esitutkinnassa mainittiin myös Kukan tietokoneelta löytynyt pornograafinen aineisto, mutta laposta ei löytynyt näyttöä. Ne vähän tässäkin jättää auki sen, että no se olisi voinut olla kiinnostunut semmoista materiaalista. Me ei vaan löydetty siitä todistetta. Tämä on ensimmäinen korjaus, joka on tehty vasta 2024-2025 korkeimman oikeuden purkuprosessin yhteydessä. Eli ne on saanut 10 vuotta jauhaa tätä lapoväitettä valtamediassa Jens Kukan osalta. Mitään virallista oikaisua alkuperäisiin 2010-2011 otsikoihin ei ole kuitenkaan tehty. Käytännössä media ei ole koskaan palannut siihen, miten väärä lapoväite leimasi Auerin ja Kukan julkisesti, vaikka se oli lopulta todisteettomaksi todettu. Miksi tämä on olennaista nyt? Koska tämä yksityiskohta kertoo koko Auerin keissin ongelman ytimessä olevasta ilmiöstä. Kun alkuperäinen tutkinta vuotaa valikoituja tietoja ja media toistaa ne tarkistamatta, myöhemmät oikaisut eivät koskaan tavoita yleisöä. Tämä lapo-väite on malliesimerkki siitä, miten rikosprosessin varhaiset virhetiedot voivat elää omaa elämäänsä
ja vaikuttaa pitkään julkiseen käsitykseen syyllisyydestä. Eikö se mene vähän sillä tavalla, että jos tässä oli Jukka S. Lahti oli pedaareista päässyt selville, niin totta kai pedaarit syyttää lapsipornosta, kun ne on itse syyllistynyt siihen, niin ne syyttää sitten muita tahoja siitä. Ja sitten toinen on niin kuin mun mielestä vähän se, että tuolla chatissakin kommentoitiin, että syyttäjät ei halua, että valtio joutuu maksamaan. Niin se on mun mielestä aivan löpöä, että niin kuin, ketään ihmisiä kiinnostaa se, että joutuuko valtio maksamaan vai ei. Valtiolla kuitenkin sitä rahaa on, että tässä on, niin kuin, on eri motiivit niin kuin tehdä tätä touhua. Siellä on niin kuin sellaiset tahot taustalla, jotka haluaa 18 vuotta pyöritellä, niin kuin ne on 18 vuotta pyöritelleet Auveria erilaisissa pajatsoissa, että se niin kuin rahaa ei ole kyllä niin kuin mikään syy, että Auverille joutuisi muutamat miljoonat maksaa, että eiköhän siellä ole ne aidot syylliset, jotka suojellaan näillä systeemeillä sitten. Että ei pääse käsiksi niihin aitoihin niin kuin Jukka S. Lahden murhaajiin. Joo, ja tässä on vielä niin kuin mulle herää myös se ajatus, että ketkä on vastuussa tästä Auerin ja Jens Kukan ryöpytyksestä sitten ne tahot. Siellä on melko moni virkamies, tuomari mukana, syyttäjät, sijaisperheet. Siellä on melko iso lössi porukka, jotka on osallistunut tähän lavastamiseen. Tämä on syylliseksi lavastamisprosessi. Siltähän tämä alkaa niin kuin näyttää. Tässä tekoälyvastaus, että Auerin tapaus on oikeasti klassinen esimerkki siitä, miten valtamedia voi epäonnistua kriittisessä tarkkuudessa ja vastuussa. Etenkin silloin, kun rikosprosessi on monimutkainen, salattu ja tunteita herättävä. Ei ole liioiteltua sanoa, että median virheet ovat vaikuttaneet koko tämän keissin julkiseen ilmapiiriin. Mä taisin tältä näyttää, että tämä valtamedia on ihan paska, miten se tulee täällä myöhemmin. Tätäkin mä keskustelin tämän kanssa. Totta, media meni alkuvaiheessa todella pahasti metsään. 2009-2013 lehdistö, etenkin iltapäivälehdet, mutta myös osa Ylen ja Helsingin Sanomien varhaisia juttuja, julkaisi jatkuvasti vuototietoja poliisilta. Rituaalisia tekoja, paholaisen palvontaa, lapoa, satoja arpia. Moni väite perustui raakaan esitutkintamateriaaliin, jota ei ollut vielä tarkistettu. Oikaisuja ei tehty, vaikka myöhemmin moni asia osoittautui vääräksi ilman näyttöä. Tuloksena oli massapsykologinen lynkkaus. Yleinen mielipide ehti jo muodostua ennen kuin oikeus oli edes kuullut kaikkia todisteita. Meidän keisissähän on sama juttu. Meidät on jo massapsykologisesti lynkattu Venäjä-agenteiksi jo. Rakenteellinen ongelma, viranomaistieto yhtä suuri kuin totuus. Toimittajat luottivat liikaa viranomaisten kertomiin tietoihin. Ongelma on rakenteellinen. Rikostoimittajilla on usein suorat kontaktit poliisiin ja syyttäjiin. Heille vuotaa kulissien takaisia tietoja, jotka esitetään tosina. Puolustuksen puolta ei kuulla, koska se ei saa kommentoida salattua aineistoa. No näinhän tässä on meidänkin keisissä tapahtunut, että poliisi ja syyttäjä saa lehtiä tuonne valtamediaan, saa kertoa heidän näkemyksensä, mikä on tapahtunut tässä näin. Mutta auta armias, sinuakin Mikko ja Marko on haastateltu meidän keisin osalta, niin ei ole mitään muuta kirjoitettu lehteen muuta kuin, että epäilyt kiistävät syytteet. Siinä se on se yhteenveto. Tästä syntyy vinoutunut narratiivi, jota ei myöhemmin korjata. Auerin kohdalla tämä on kirjattu jopa oikeustieteellisiin artikkeleihin esimerkkinä media biasista. Miksi oikaisuja ei tullut? Oikaisukulttuuri on Suomessa heikko. Tekoäly kertoo näin. Jos yksittäinen toimittaja ei oma-aloitteisesti palaa juttuun, virheitä ei korjata.
Julkisen sanan neuvostolle ei tehty kanteluita monista virheistä, koska Auer oli vangittuna eikä voinut valvoa uutisointia. Niin, no mitenpä se sieltä vankilasta voi tietää, mitä hänestä lehtiin kirjoitetaan, tai Jens Kukka. Kun tuomio tuli 2013, media oli tyytyväinen, ei ollut intressiä kaivaa omia virheitä esiin. Nyt tilanne on muuttumassa. Vuonna 2024-2025 korkeimman oikeuden purun jälkeen osa toimittajista on palannut aiheeseen rehellisemmin. Yle, STT ja osa maakuntalehdistä ovat myöntäneet, että alkuperäinen raportointi oli liian luottavaista viranomaisten suuntaan. Myös Helsingin Sanomat julkaisi pitkän analyysin oikeusprosessin ongelmista ja median roolista kesää 2024. Mutta ne eivät ole tehneet näkyviä anteeksi pyyntöjä tai korjaussarjaa vanhoihin otsikoihin. Mikä tästä seuraa? Auerin tapaus on muuttunut varoittavaksi esimerkiksi suomalaisessa mediahistoriassa. Sitä käytetään nyt journalismikoulutuksessa keissinä siitä, miten tiedon vääristymä syntyy, kun poliisilähteet hallitsevat keskustelua. Miten ennakkoluulot, sukupuoli ja moraalipaniikki voivat ajaa faktan tarkistuksen ohi. Täällä on nyt tämä kysymys minua, että eli onko valtamedia ihan paska? Ei ehkä kokonaan, mutta se on vakavasti sairas järjestelmä, jos ei pysty oikaisemaan omia virheitään näin vakavassa tapauksessa. Moni toimittaja on jälkikäteen myöntänyt, että Auerista tehtiin hirviö ennen kuin oikeus oli edes puhunut, ja siinä vaiheessa totuutta oli mahdoton enää saada kuuluviin. Niin täällä on esimerkkejä näistä miten tämä on edistynyt tämä mediaongelma Auerin uutisoinnissa. Auerin seksuaalirikosjuttu ei syntynyt tyhjiössä, se rakentui. Ulvilan surman myrskyyn, poliisin voimakkaaseen hypoteesiin Auerista poikkeavana ja vaarallisena äitinä, ja mediaan, joka otti viranomaisvuodot lähes suoraan totuutena. Seksuaalirikosvyyhti sai alusta asti muodon äiti plus miesystävä plus rituaalit plus sadismi plus lapo plus 10 arvet. Tätä kuvaa alettiin myydä yleisölle ennen kuin näyttö oli tarkistettu, ennen kuin puolustuksella oli mitään mahdollisuuksia korjata. Siinä kohtaa peli oli pitkälti menetetty julkisen mielipiteen tasolla. Sitten vuodot ja lööpit 2009-2011. Miten media toimi? Esitutkinnan alkuvaiheessa vuoti tietoja, väitteitä rituaaleista, paholaisen palvonnasta, laposta, Jens Kukan koneella, väitteitä lukuisista arvista ja kidutuksesta. Otsikot ja jutut esittivät nämä joko faktoina, löytyi sitä lapoa, tai viranomaislähteisiin perustuvina ilman kriittistä filtteriä. Mitä oikeasti tiedettiin myöhemmin? Rituaali- ja satanismiväitteistä ei tullut erillistä näyttöä. Ne sisältyivät lasten kuvauksiin. Oikeus ei perustanut tuomiota mihinkään okkulttiseen isoon rakennelmaan. Lapo-epäily ei kestänyt teknistä tutkintaa eikä siihen liittyvää rikosta koskaan nostettu. Siis syytettä nostettu. Osa satojen arpien tulkinnoista osoittautui myöhemmin kyseenalaisiksi tai ainakin ei yksiselitteisiksi. Silti media ei pysähtynyt, vaan rakensi narratiivin, jossa epäily on yhtä kuin fakta. Tässä vaiheessa valtamedia toimi poliisin ja syyttäjien PR-kanavana, ei vallan vahtikoirana, niin kuin se pitäisi. Oikeudenkäynti ja tuomio 2012-2013. Kun juttu eteni käräjille ja hovioikeuteen. Media raportoi syytteet usein muodossa Auer teki, Auer kidutti, Auer käytti lapsia hyväksi. Ei kirjoittanut näin, että syytteen mukaan syytteessä väitetään, lapset kertoivat, vaan että se on että se teki faktana Auer näin. Moni juttu vahvisti kuvaa, äärimmäisen väkivallan kultti, massiivinen todistusaineisto, asiantuntijat vahvistavat lasten kertomukset.
Oikeudellinen tilanne tuolloin. Tuomio perustui lähes kokonaan lasten kertomuksiin, muutamiin lääketieteellisiin lausuntoihin, oikeuspsykiatriseen näyttöön. Tuomio oli lainvoimainen, eli toimittajilla oli oikeus kirjoittaa tuomittiin. Ongelma on se, että he eivät jälkikäteen palanneet tarkistamaan, perustuiko tuomio kestävään näyttöön. Niin ja mihin näyttöön se ylipäätänsä perustui? Media lopetti kriittisen tarkastelun siihen hetkeen, kun tuomio tuli, vai oliko sitä kriittistä tarkastelua ylipäätänsä? Sen jälkeen vuosia Auer esitettiin automaattisesti seksuaalirikollisena. Vaihe 3. Lasten kertomusten kääntyminen, eli 2017-2024. Mutta media nukkuu, kun Auerin lapset aikuisina alkoivat perua kertomuksiaan, kertoa johdattelusta, painostuksesta, sijaisperheen ilmapiiristä, kun puolustus vei asian korkeimpaan oikeuteen. Tämä ei ensin saanut lainkaan verrannollista näkyvyyttä. Useita vuosia valtavirran uutisointi oli minimaalista. Osa kommenteista jatkoi, Auer on joka tapauksessa tuomittu asetelmaa. Lasten kertomusten muutosta vähäteltiin tai ei nostettu lainkaan isoihin otsikoihin. Vasta kun korkein oikeus purki tuomion joulukuussa 2024, alkaa kunnollinen herääminen. Musta tuntuu, että tässä on myös osaltaan sekin, valtamediat on alkanut heräämään tähän heidän hommaan, koska vaihtoehtomediat ottaa totuudesta niin kuin jalan sijaa, koska valtamediat ei pysty näköjään tuottamaan sitä tehtävää. Niin ihmiset on siirtynyt vaihtoehtomediakanavien pariin. Vaihe 4. Korkeimman oikeuden purkupäätös ja uusi oikeudenkäynti. Yle, STT, MTV ja muut vakavat toimijat alkoivat viimein käydä läpi sitä, että lasten kertomukset ovat muuttuneet. Myöntää, että uusi näyttö kyseenalaistaa vanhan tuomion. Selittää, että kyse ei ole pienestä muodollisuudesta, vaan raskaasta näyttöongelmasta. Mutta varhaisia virheitä ei systemaattisesti oikaistu. Eli just ne lapoväitteet ja rituaali, satanic panic ja paisutellut yksityiskohdat, niitä ei ikinä oikaistu. Tähänkään päivään vielä lehdissä. Ei nähty isoja näkyviä niin otsikoita. Me olimme väärässä, tätä me liioittelimme, julkaisimme ilman varmistusta. Nyt kun uusi oikeudenkäynti Varsinais-Suomen käräjäoikeudessa menee, valtamedia on jo selvästi varovaisempi. Käytetään termejä väitetyt teot syytteiden mukaan Auer kiistää. Referoidaan sekä syyttäjää että puolustusta. Uutisoidaan lasten nykyinen kanta, että rikoksia ei tapahtunut edes jossain mittakaavassa. Mutta tämä korjattu vaihe ei poista sitä, että vuosien ajan Auer esitettiin lopullisena faktana yhtenä Suomen kammottavimmista seksuaalirikollisista. Ja moni näistä varhaisista leimoista oli rakennettu epäselvän, osin virheellisen tai yksipuolisen tiedon varaan. Aatelkaa. No käydään tämäkin läpi. Tässä tulee tosi kyllä paljon toistoa. Keskeiset virhe- ja vinoutumakohdat tiivistettynä. Eli Jenssiltä löytyi lapoa, oli yksi väite. Väite syntyi varhaisesta esitutkintamerkinnästä, ei lopullisesta ratkaisusta. Lopullinen tekninen tutkinta, ei lapoa, ei syytettä, ei tuomiota. Media ei tehnyt näkyvää oikaisua. Satoja arpia ja kidutuksen jälkiä, jotka todistavat seksuaaliväkivallan. Osa vammoista oli todellisia, osa tulkinnanvaraisia. Uudet asiantuntijat, nykyinen käsittely, osa löydöksistä sopii myös tavanomaisiin lapsuuden vammoihin, iho-ongelmiin, ummetukseen ja niin edelleen. Varhaisessa uutisoinnissa tämä kerrottiin yksioikoisesti todistavana näyttönä. Rituaalit, kultit ja paholaisen palvonta, oli myös väitteitä, perustuvat lasten kertomusten osiin. Ei itsenäistä näyttöä, jäi mielikuvaksi, jolla on valtava tunnevaikutus. Ajatelkaa, miten tämä on niin kuin uskonnollisissa ihmisissä oikein triggeröinyt, että tämmöistä saatanan palavontaa tehty. Media käytti tätä raflaavasti, vaikka oikeudessa painavin näyttö oli muualla, eli niissä silloisissa lastenkertomuksissa.
Media käytti Auerin persoonallisuutta todisteena. Tämä minä muistan. Kirjoitukset jäykästä, kylmästä, manipuloivasta naisesta tukivat narratiivia. Tämä on klassinen virhe. Käytetään tunnekuvaa korvaamaan kovaa todistusaineistoa. Mä muistan, Anneli Auerista kirjoitettiin mukaan lehtiä, että hän täyttää niin kuin jotkut psykopaatin merkit, kun hän ei itkee vollota tuolla oikeudenkäynnissä tai jotenkin näissä poliisikuulusteluissa. Vasta korkeimman oikeuden purku toi esiin toisen puolen. Se on myöhäistä, kun maine on jo tuhottu. Onko meidän valtamedia ihan paska? Jos tämä kiteyttää kylmästi Auerin keissin kautta, faktapohja varhaisessa uutisoinnissa paikoin surkea, lähdekritiikki viranomaisiin on heikko valtamedialla, oikaisut lähes olemattomat silloin, kun väärä tieto tuki houkuttelevaa tarinaa, nykyinen vaihe parempi, mutta pitkälti vahingon korjausta. Se ei tarkoita, että jokainen toimittaja tai jokainen juttu olisi roskaa, mutta Auer-keississä valtamedia epäonnistui tehtävässään. Se ei kyennyt pitämään etäisyyttä viranomaisiin, ei tarkistanut kaikkea, ei korjannut kunnolla vääriä väitteitä. Se osallistui maineen tuhoamiseen ennen kuin oikeusprosessi oli edes lopullisesti ohi. Tekoäly teki virallisista lähteistä tämmöisen lausunnon. Median osalta ja keissin osalta. Ja mäkinhän olin, niin kuin mä olin vielä viime keisissä, kun me viime videossa käsiteltiin Anneli Auerilla, minä olin vielä siinä tiedonvarassa, että tältä Jens Kukalta löytyi sitä lapoa koneelta. Mä en pystynyt ottaa kantaa hänen syyllisyyteen ollenkaan asioissa, että onko sillä, mutta sillä ei ole löytynyt sitä. Mutta sitä ei korjattu missään. Annelista pitäisi saada vaihtoehto median haastattelu. Joo. Eli tässä on Anneli Auerin vanhemmat hämmentyneinä oikeudessa. Ennennäkemätön oikeudenkäynti. Tämä on 2013 vuonna. Heitä kuultiin murhajutun todistajina. Asettuivat selväsanaisesti tyttärensä puolelle poikaansa vastaan. He eivät usko tyttärensä Anneli Auerin murhanneen aviopuolisoaan Jukka S. Lahtea, eivätkä toisaalta pidä poikansa Ari Auerin tuottamaa videomateriaalia luotettavana. Isovanhempien mukaan enonsa luo sijoitetut lapset ovat satuilleet. Kaikki kolme ovat taiteellisia, hyviä kirjoittamaan, piirtämään ja kertomaan tarinoita. Heillä on hyvä mielikuvitus, Reijo Auer kertoo oikeudelle. Pitäisi oikeasti selvittää, mitä Arin ja Minnan luona tapahtuu. Mistä on kysymys, kun lasten keskinäiset suhteet on näin sotkettu? Agneta Auer hyökkää tervehdykseksi tyttärelleen ja tämän asian ajajalle Juha Mannerille. Heillä oli lämpimät ja läheiset suhteet keskenään. Iloisia, reippaita ja mukavia lapsia kaikki, kuvailee Agneta Auer ja kertoo lasten kutsuneen isoäitiään mummiksi. Agneta Auer puhuu tyttärensä lapsista menneessä aikamuodossa. Hän on nähnyt heidät viimeksi kesällä 2012. Silloinkin vain vilaukselta purjehdusreissun lomassa Maarianhaminan satamassa. Poikamme Ari ja hänen vaimonsa Minna eivät halua olla tekemisissä kanssamme. Lapset kuulemma pelkäävät. Isoisä kertoo pyrkineensä lasten juttusille satamakohtaamisen aikana. Enonsa purjehdusveneen kokassa istuneet lapset olivat kuitenkin kieltäytyneet keskustelusta. Tytöt eivät sanoneet sanaankaan, pojan mukaan he eivät saaneet enää puhua meille, kertoo Reijo Auer viimeisestä tapaamisesta runsas vuosi sitten. No, tämähän on kyllä vahvistaa Anneli Auerin näkemystä siitä, että ne on halunnut vieraannuttaa tästä niin kuin äitistään ja isovanhemmistaan nämä lapset. Ajattelin sitten, että parempi kun annamme heidän olla ja lähdimme pois omalla veneellämme. Agneta ja Reijo Auer ovat molemmat huolissaan tyttärensä lapsista.
3 pienimmän lapsen käytös muuttui isovanhempien mukaan oudoksi samoihin aikoihin, kun esikoistytär ajautui ristiriitoihin enonsa ja tämän puolison kanssa. Esikoinen muutti pois ja muut lapset rupesivat vähitellen pelkäämään vanhinta sisartaan. Lopulta sitten totesivat, etteivät tule meillekään, mikäli sisko on täällä. Jo sijoituksen alkuvaiheessa nämä pienimmät lapset rupesivat kyhnäämään Arin ja Minnan kyljessä, eivätkä edes leikkineet. Leikki alkoi vasta, kun sijaisvanhemmat poistuivat. Reijo Auer muistelee aikaa ennen välien lopullista viilentymistä. Isovanhempien kuvailun perusteella suku on aikaisemmin pitänyt tiiviisti yhtä. Kerrotaan vierailuista puolin sun toisin, joulut ja muutkin juhlapyhät totuttiin viettämään yhdessä. Jukka toi lapset meille viikonlopuiksi hoitoon, jos oli työmatkalla Turussa. Perjantaina tulivat ja sunnuntaina lähtivät, sanoo puolestaan Agneta Auer. Agneta Auer kertoo Annelin asuneen pari kuukautta lastensa kanssa vanhempiensa luona miehensä murhan jälkeen. Näin se lukee siinä kirjassa. Anneli suri kovasti Jukkaa. Me olimme enemmän lasten kanssa, kun Anneli oli murheellinen. Surma oli järkyttänyt lapsia siinä määrin, etteivät he uskaltaneet enää mennä ulos ilman aikuisia. Lapset pelkäsivät koko ajan murhaajaa, että se tulee jostakin. Kerrostalossa kuuluu monenlaisia ääniä, niitäkin he pelkäsivät. Tämähän on ihan luonnollista. Tuomari kysyy Anneli Auerin ja Jukka Lahden suhteesta. Oliko riitoja ja mustasukkaisuutta? En osaa sanoa, minusta he olivat läheisiä toisilleen. Syyttäjä Jarmo Valkamaa oli selittänyt Jukka S. Lahden murhaa saatanan palvonnalla. Anneli Auerin on kerrottu kiduttaneen ja uhranneen eläimiä, kissoja, papukaijoja ja hiiriä. Agneta Auer ihmettelee puheita eläinten uhraamisesta. Hän kertoo käyneensä viikoittain Annelin ja lasten luona sen jälkeen, kun nämä muuttivat omaan rivitalohuoneistoon isovanhempien lähettyville. Matkaa oli alle kilometri ja saatoin piipahtaa mitään ilmoittamatta. Yhdelläkään käynneistään Agneta Auer ei nähnyt kissoja tai muitakaan pieneläimiä, vaikka syyttäjän mukaan niitä hankittiin merkittävissä määrin erilaisten saatananpalvontarituaalien toteuttamiseen. No on kyllä. Tätä keissiä ei anneta selviävän, on isompi juttu tämä ja liittyy isompi juttu tähän, syyllisiä ei haluta tuoda esiin. Tässä näette ihan samaa, mitä nämä vanhemmat kertovat. Todellisuus on jotain, jota me emme tiedä, tämän suvun historia, sen todellisuus on jotain, jota emme tiedä, lapsille voimia. Voisiko Mikko kertoa näkökulmiaan? Niinpä. Mutta silti, jos annetaan tuomio jostain asiasta, niin se täytyy perustua niihin todisteisiin se tuomio. Laitetaan striimi poikki ja ollaan uusien videoiden parissa kuulolla. Hei hei!